Kaikki 3 pommia nyt asetettu eri paikkoihin. Mihin aikaan ajasti on asetettu? 24 minuuttia. Lentokentällä Washingtonissa. Mahdollinen terroristihyökkäys. Jack, miten aavistit tuolla? Minä vain aavistin tilanteen. Minä lähden soittamaan CTU-henkilöstön töihin. Toni, meidän täytyy lähteä lentokentälle, mutta SWAT-tiimin komentaja Joonas Kurttis ei ole paikalla, joten meidän täytyy toimia kahdestaan. Mitä? Missä on Kurttu? Kurttu. Missä sinä olet? Mä oon täällä Meksikossa täällä Ulapala FAT-harjoituksissa. Nyt tulet Washingtoniin, sinua tarvitaan täällä. Okei, no matkas kestää noin 20 minuuttia kun mä tuun. Ding! Missä Paul on? Paul on paskalla. Jack ja Toni Kalameida ovat tulossa sinne. Olkaa valmiina. Heidät pitää saada pois pelistä. Olemme valmiina. Kohta rytisee.